Joo, se on taas 16. päivä ja otetaan tänään yksi supereliitti paketti ja otas olla mitäs mä täältä luikauttelisin auki. Varmaan näitä premiumeja. Usko sinne. Totta, onko täällä priima pakkoja, varmaan noin priimat lähtee sitten premium pakkojen jälkeen. Otan tosta vaikka 3 premiumia, ei kun 2 anteeksi. Ja sit tavataan toi super eliitti. Ja nää sit tämä luukku on ollut tässä, Troy Stitcher. Joo. Ja Lemieux tulipa 2 NHL-pelaajaa. Tätä voidaan pitää kovana suorituksena. Jaa, bonaarikolikko ja otan ilolla vastaan. Jaa, ei mitään. Oliko täällä vielä kolmas vai? Ei tainu olla, joo. Joo, avataas sitten super eliitti ja tonni pointseja taas mukaan menee ja katsotaan, että jaha, mitä sieltä tulee? No, Shattenkirk. Se on jo erikoiskortti siitä ja Quickia sieltä. Brody. Granlund. Joo, kyllä näyttää hutipaketilta. Ja niin oli. No, ei voi mitään. Tämmöstä tää aina välillä on. Se jakko se quickki paras tästä. No, mutta tämä lukko oli tässä ja yllätys yllätys, huomenna taas jatketaan tätä erittäin pitkää ja kylmää kalenteria. Joten huomiseen, morjens.